Tiesitkö, että unesi ovat paljon enemmän kuin vain satunnaisia tapahtumia tai sekavia tarinoita? Moni meistä ei ymmärrä, että REM-unessa käsittelemme alitajuisesti tunteita ja kokemuksia, joita emme ehkä edes tiedosta päivätajunnassa. Pelkoja, toiveita, turhautumisia tai asioita, joita olemme yksinkertaisesti vain työtäneet syrjään. Mutta mitä jos kertoisin, että sama prosessi voi tapahtua hereillä, täysin tietoisessa tilassa? Nimittäin kundaliini-aktivointi saa aikaan voimakkaan muutoksen kehossa ja aivoissa. Kun kundaliini-energia alkaa virrata, se stimuloi aivojen toimintaa tavalla, joka muistuttaa REM-unta. Neurologisesta näkökulmasta aivot siirtyvät aktiiviseen, mutta rentoutuneeseen tilaan, jossa eri aivoalueet alkavat kommunikoida uudella tavalla. Tämä voi johtaa siihen, että koet voimakkaita visuaaleja, tunteiden purkautumisia tai jopa matkustamisia alitajunnan syvyyksiin, niin aivan kuten unessa. Toisin kuin REM-unessa, jossa kehosi on liikkumattomana ja olet tiedostamattomassa tilassa, kundaliini-aktivoinnissa olet täysin tietoinen kaikesta, mitä tapahtuu. Se on kuin valveilla koettu uni, jossa alitajunnan viestit ja tunteet pääsevät nousemaan pintaan, samalla vapauttaen stressiä ja käsittelemättömiä kokemuksia. Kundaliini-aktivoinnin aikana moni kokee visuaaleja, värejä, muistoja tai tunteita, jotka kumpuavat syvältä alitajunnasta. Tämä on aivojen tapa antaa sinulle tilaisuus kohdata ja käsitellä asioita, joita olet ehkä tukahduttanut. Ja vaikka nämä kokemukset voivat olla voimakkaita, ne ovat myös vapauttavia, aivan kuin unet, jotka auttavat meitä ylläpitämään henkistä tasapainoa. Se, mikä tekee tästä erityistä, on se, että koska olet tietoinen, voit muistaa nämä kokemukset paremmin kuin unet. Ja aivan kuten unissa, jotkut asiat voivat silti palautua mieleesi myöhemmin, kun niitä on prosessoitu rauhassa. Jos tämä herätti kiinnostusta, ehkä on aika kokea se itse.